No? Cioè, se ottaamme sormesta kiinni, ei tästä. Niinkö? Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Täällä on Kiia viihdyttämässä Rasmusta, kun Rasmus siis heräsi ihan hetkisten päikkäreitä. Kello on jo varttia yli 3, kun aloitan tämän päivän videota. Ja siis äsken Kiia tuli sitten sanomaan, niin Rasmus ihan siis tarttu leluihin tossa. Hän on siis tehnyt jo niin kuin jonkun aikaa silleen, että kun laittaa, etenkin tästä se tykkää, tästä näin, niin se on tehnyt silleen, että se on vähän niin kuin yrittänyt siihen osua, mutta nyt ihan oli ottanut niin kuin kunnolla käteen ja tietenkin suuhun suoraan, sitä pitää maistella. Oi! Siis tää on ihan Rasmuksen lemppari nyt, tää rapiseva kirja. Aikaisemmin se tykkäsi siitä helistimestä, mikä on äitiyspakkauksesta tullut. Mä en muista, tuliko se Kiia vai Nella vai tulikohan molempien pakkauksista, en nyt muista. Mut kuitenkin Kiia leikkii Rasmuksen kanssa. Mä kuvasin tuossa itse asiassa 2 fanipostin avausvideota. Yritän editoida ne mahdollisimman pian teille nähtäväksi. Mitä Kiia? Että yhdessä vaiheessa kun se otti näin, mä otin sen näin, niin sitä, se ei edes lähtenyt, se piti näin siitä. Joo. Alma on täällä. Oi! Voi että! Alma on täällä nurkassa. Näyttää ihan, että sä mököttäisit. Mitäs se kello on? No se on vart yli 3. Se alkaa ruoka-aika olemaan. Mä laitan ruokaa. Äiti ja Kiia kävi itseasiassa Alman kanssa aamulla lenkillä. Ja sit sillä välin mä sain ihanasti täällä imuroitua ja pestyä lattiat, kun tunnin päästä mun sisko ja hänen tyttönsä tulevat meille täksi viikoksi. Aivan ihanaa. Heitä on kyllä odotettu tosi paljon tänne. No. Ja varsinkin mä, kun mä puhun sen kanssa myös junassa. Siis joo. Kiia on puhunut serkkunsa kanssa, niin videopuheluita ihan koko ajan. Ja milloin viimeksi puhuitte? Niin kuin Iia oli tulossa junassa, niin tytöt puhuu videopuhelua, mutta kohta näkevät ihan liveen. Tervetuloa mukaan mun päivään. Ja siis mä tein täällä tänään suursiivouksen. Imuroin, pyyhin pölyt, pesin lattiat. Alma on harjattu pihalla, siis äiti harjas, kun se oli Kiia ja ne oli siellä lenkillä. Niin sitten koira tulee sisälle ja tekee ton äskeisen. Leluja heiluttelee. Aivan sama, vaikka ne lelut on puisteltu, mutta silti ne pölisee. Ja ai. Rasmukselle käytiin vaihtaa vaippa ja sitten vaihtiin tämmönen toinen body. Tämmönen vähän kesäisempi body päälle ja Kiia kävi trampalla, mutta siellä oli kuulemma niin kuuma, että ei pysty olla. Niin. No on jo, siellä on tosi lämmin kyllä. Piti itsekin laittaa kaikki ovet kiinni, kun mulla oli aamun auki, mutta ei viitti pitää, kun tulee vaan kuumaa ilmaa sisälle. Niin edes vähän pysyy viliposempi täällä. Jaksaako Rasmus olla vielä? Käännetäänkö Rasmus toisinpäin? Pistä tuo käsi noin. Ui! Hienosti! Mä alan valmistelemaan ruokaa. Tehdään uusia perunoita ja nakkikastiketta. Alman kerjääminen palkittiin. Mulla tippui äsken tommonen yksi nakinpala tonne jalkojen juureen, niin ei mennytkö sekunti, kun tämä neiti oli paikalla. Niin, sait nakin. Nyt Alma varmaan ajattelee, että no niin, kannatti olla paikalla. Kiia kattoo jotain kännykässä. Rasmus tyytyväisenä matolla. Mä yritän opetella kantaa Rasmusta myös tällä oikealla puolella, koska siis itse kun on oikeakätöinen, kätinen, niin aina tullut kannettua Rasmusta tällä puolella, jotta se parempi käsi olisi vapaana tekemään kaikkea.
Mut sitten olen vaan huomannut, että toispuoleinen kantaminen ei varmaan ole kovin hyväksi. Ihan niin kuin oman kropan kannalta plus sitten Rasmuksen kropan kannalta. Aina kun vaihtelee puolia, niin tulee Rasmuksellekin sitten vaihtelua siihen, että kummalla puolella kannetaan. Niin. Mutta tämä on vaan tosi vaikeeta, kun tätä vasenta kättä kun ei oikein osaa samalla lailla käyttää kuin tätä oikeeta, niin minä olen vähän ongelmia. Tämmöisessä asennossa Rasmus viihtyy kaikista parhaiten. Jos yrität yhtään laittaa semmoiseen vauvamaiseen asentoon tähän syliin, että hän niinku vähän pötköttelisi, niin ei tykkää. Saman tien alkaa kitinä, ja siis on ollut melkein alusta asti, että tykkää olla, no ei nyt ihan alusta asti, mutta siis ehkä ymmärsitte, todella pitkään on jo, niin tykkää olla tälleen pystymässä ja kattella. Ja sitten nyt olen muuten huomannut uusia kehitysjuttuja taas. Ihan viime päivien aikana niin Rasmus on alkanut, jos on vaikka Alma pois sieltä pesukoneella nuolemassa likaisia astioita. Niin, että jos Rasmus on vaikka niinku mun jalkojen päällä, että mulla on jalat koukussa ja sitten Rasmus nojaa silleen vähän pystyssä ja ollaan niinku naamat vastakkain, niin siitä alkaa päätä punnaa näin ylöspäin. Ei ole ennen tehnyt sitä. Ja sitten toinen uusi juttu on se, minkä itse asiassa kyllä taisin viime vai toisessa blogissa sanoakin, niin Rasmus on alkanut niinku jalkoja nosteleen silleen ihan vatsan päälle. Et ne on niinku uusia juttuja. Plus sitten toi, että ihan selkeästi alkaa tarkoituksella tarttua noihin leluihin ja oho. Ja muutenkin semmonen, että musta tuntuu, että Rasmuksesta on tullut semmonen niinku paljon semmonen niinku tarkkaavaisempi ja semmonen, että hän niinku selkeästi seurailee ja vaikka on seurailu jo pitkään, mutta semmonen, että jotenkin tuntuu, että niinku vielä enemmän. Rasmushan nyt on siis vähän päälle 3 kuukautta ja on kyllä ihan hyvän tuulinen poika. Nyt on Rasmus sun tutit valmiita. Mä laitoin tutit tonne steriloitumaan tänne mikroon. Antaa hetken jäähtyä tuolla ennen kuin kosketaan. On kiehuvan kuumaa tuo vesi. Mutta Rasmus on semmonen ihanan hyvän tuulinen poika yleensä. Yleensä niin kuin haastavimmat hetket, jos niitä on päivässä, niin ne on aina niin kuin iltapäivästä, koska silloin noi päikkäreille nukahtaminen on jotenkin hankalampaa, niin sitten meinaa vähän semmoinen väsykiukku vaivata. Mutta muuten minä olen tämmöinen hyvän tuulinen ja seurallinen tyyppi. Joo, siellä on ruokaa, nakkikastiketta ja perunoita, uusia tuttuja. Ruoka alkaa olemaan valmista. Just sisko vaan laittoi viestiä, että juna on 19 minuuttia Seinäjoelta lähtiessä myöhässä. Ja nyt mä vähän arvon taas tässä, että mitäs me sinunkaan tehdään. Niin. Joo, mitä me tehdään? Rasmus tuossa jo haukotteli, mutta kun ulkona on niin hirveän kuuma, niin en viitsi sinne viedä nukkumaan, koska siis ihan turhaa vien, kun vaikka nukahtais vaunuihin, niin ei Rasmus saa siellä nukuttua, niin yritän, jos nukahtais vaikka tähän sitteriin. Me aletaan syömään nyt, just katoin VR:n nettisivulta sitä junat kartalla, niin näkyy, että juna oli just Kokkolassa. Oi, nyt ne tuli. Jee. Alma meni heti skarppina ovelle. Sitten lähdetään lenkille. Onko Alma ihanaa, kun on tullut vieraita? Onko ihana? Sylikoira. Ja huomenta. Ollaan seuraavassa päivässä ja täällä on jo serkkutytöillä hyvät leikit käynnissä.
Mä kastelen kukkia. Kello on varmaan, olisiko 8:30. Rasmus meni just äsken aamun ensimmäisille unille. Mä leikkasin nämä mun orvokit ihan matalaksi tän ja sitten tän, niin saa nähdä, että lähteeköhän ne tästä vielä. Sitten näistä, mitä tää oli neilikkaa, mitäs tää oli, niin nypeen kaikki ne kuivuneet kukat pois. Täällä näyttäisi, että tulisi paljonkin itse asiassa uutta. Nää hortensiat näytti vähän pikkasen tämmöstä niinkö, mä en tiedä, onko nää päässyt vähän kuivahtamaan, kun pikkasen nuupahtaneen näköisiä, mutta ehkä se siitä nyt annoin taas hyvin vettä. Täällä on ihan, pitääkö nää ottaa pois nyt vai mitä näille pitää tehdä? Tää on tämmönen esterata. Katsotaas miten täällä jaksellaan. Oi, täällä tulee kans tämmösiä kauniita kukkia, mutta mä en tiedä minkä takia nää lehet on osittain nyt kellertynyt. Mutta niin, ne vaan nääkin alkaa tästä kasvamaan. Kello on 10:40 ja täällä talo hiljeni täysin. Kotona on vain Rasmus, Saimi ja Alma tuolla. Niin ja Sulo. Mun sisko lähti Kiian ja Iian kanssa, eli näiden isompien tyttöjen kanssa, ne lähti kaupungille. Ja Nella ja Myy lähti sitten tonne puistoon ja mä jäin yksin kotia. Rasmus on vähän niinku siinä kahden vaiheella, että pitäisikö päästä nukkumaan, mutta ulkona on aika painostava ilma ja mä luulen, että Rasmus nukkuu huonosti tuolla pihalla, niin mä alan imuroimaan. Jos hän vaikka nukahtaisi sitten siihen imuriäänen, niin on aika monesti käynyt. Mä eilen täällä tein kyllä suursiivouksen, mutta kiitos Alman karvanlähdön, niin täällä on ihan hirveästi taas karvoja, niin nyt kun talo on tyhjä, niin mä vähän näytän imuria tänne, niin okei, no niin, no sit se ei auta, kun me tarvittaisiin tällä viikolla. Kiva, me tarvitaan Almalle passi. Ja ensimmäinen, kenelle soitin, niin sanoi, että ajat on kaikki mennyt. Yritetään seuraavaan paikkaan. Ja siis yritin kyllä jo viime viikolla soittaa, mutta nämä kaikki Kokkolan eläinlääkärit oli lomalla. Samaan aikaan. Mihin sitten soitetaan? Soitetaan vaikka tonne. Ei vastannut. Toinen eläinlääkäri oli ihan täynnä. Ja kiva. Hyvä, kun on taas tälleen niin tosi ajoissa liikkeellä tämän asian. En saanut Kokkolasta yhtäkään eläinlääkäriä, että olisi saanut aikaa. Osa oli lomalla, osalla oli ajat täynnä. Yritin Pietarsaaren lähelle soittaa yhteen paikkaan, mutta sieltä ei vastattu. Me syötiin tuossa noiden pienempien tyttöjen kanssa eilistä nakkikastiketta ruuaksi ja nyt tein sitten muille ja päivälliseksi ruuaksi mureketta ja uusia perunoita. Ja pesin sitten vähän perunoita. Täällä on perunankuoriroiskeita ja vettä. Puhtaan topiin laitoin just aamulla. Täällä rupes sataan, kuulkaa, vettä.
tulee ihan niinku kunnolla. Voi täällä on nää, no ne kastuja. Rasmus heräs päikkäreiltä, tunnin nukkuu omassa sängyssä tosi hyvin. Olen erittäin tyytyväinen. Alma ottaa rennosti siellä ja ruoka on valmista, muraketta ja uusia perunat ja salaattia on tuolla jääkaapissa ja täällä tulee siis vettä aivan kamalasti. Pieni vesisade, ei hyvänen aika. Jes, soitti tuolta Pietarsaaren läheltä eläinlääkäri, kenelle yritin aikaisemmin soittaa, mutta hän ei vastannut, niin hän soitti takas. Ja huomenna... nyt on ukkonen, kuulkaa, ihan päällä. Niin, hän soitti takas, että huomenna kello 12.15 päästään eläinlääkärille ja saadaan passi. No niin, muuakin tuli kotia. Tytöt oli, kauan te olitte? 4 tuntia varmaan kaupungilla. Ankara. Täällä on täällä laitetaan tekokynsiä. Näytä Siia sun. Niin. Onnistuu? Joo, varmaan. Kiosti tämmösen hienon penaali. Ah, tästä näkyy siis vähän läpi. Mm? Joo. Tottia. En mä huomannut. Laitako mulle nytte? Hieno. Sitten tämmösiä jotain meikkisiveltimiä ja sitten tämmönen. No niin. Tarvittiko te apua? Joo. Täällä on tytöt leiponut mutakakkua, Kiia ja Iia. Sitten vähän vaniljaa jätskiä siihen päälle. Ja... No niin, voisi tehdä kakkua. Joo. Siinä se olisi mielenkiintoinen, miten se menikään. Ei, Rasmus, vielä. Osta mitä heitä? Kello on jo 20.08 ja mä olin tuolla melkein tunnin Rasmuksen kanssa jonkun ihan ihmeellisen itkukohtauksen tossa. Aivan niinku... Sitten kun hän rauhoittunut, mä oottiin hereillä meidän sängyssä vaikka kuin kauan. Ei nukahtanut, ei sitten millään. Niin mä oottin, että ei vitsi, mun on pakko mennä nyt tytöt saunaan. Sitten mä lupasin, että saavat mennä tänään kylpyyn. Niin mä tulin avaan tän kylvyn nyt heille sitten. Sinne mä siis nostin Rasmuksen omaan sänkyyn, hereillä oli. Ja sinne se ei nyrkkeä syömään. Ai että. Kello on 8:30 ja Rasmus rauhoittu vihdoin ja viimein. Mites täällä? Joko te kohta tuutte saunaan? On 5:20. Tuutteko te kohta saunaan? Joo. Täällä on 4 tyttöä kylvyssä. Tytöt kylpi oikein pitkän kaavan mukaan. Jahas, siellä on lasit pohjassa, niin mä tulin laittamaan tänne aineet ammeeseen, niin pysyis tää vesi nyt sitten hyvään. Kattokaas mikä meille saapu. Perkolaattori. Iltakaffe, mitähän se on, kello
20:29. Mä takoillaan. Tää on semmonen kahvinkeiti. Iska haaveilut tästä. Pannukahvi. Eiks toi on nopeampi? No on se nopeampi, mutta tällä tulee parempaa. Mihin sulla on menossa? Tuu sisälle. Tuu. Tuu sisälle. Juu. Sitten olisi iltapalan aika. Olipa muuten ihan törkeen hyvää makuusta kahvia. Nam. Täällä tehdään iltapalaa, niin kattokas kuka. Tidi! Kun ei voi kerätä vieressä, niin kerätään oven takana. No tule. Saimi! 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 Tule! Noin.